No niin, ja tervetuloa jaksoon 2 tätä modattua Minecraftausta sarjaa. Ja tässä jaksossa päivitämme talon, koska tää on vaan näin pien koppi oikeesti, ja arkut alkaa olla ihan täynnä, ei oo oikein tilaa laittaa siististi uusia arkkuja, niin teemme vähän isomman talon. Ja se on niinku silleen me on suunnitellut, että siinä on isot lasiikkunat. Se on tehty pääosin puusta, mutta pohja on näistä marmoritiilistä, tai siis semmoinen alin osa siinä. Näitä tulee ihan liikaa, mutta en tarvii marmoria mihinkään, sillä ei ole mitään väliä. Otan vielä tästä vähän tälle noita lankkuja. Ja hoidellaan pari tyyppiä täällä tulkonta, niin saadaan rauhassa tehdä sitä. Ja kun vähän mietin tälle tulevaisuutta ajatellen sitä, niin sen pitää olla aika iso, koska tulevaisuudessa siellä on semmoinen automaattinen järjestelysysteemi, että heitä kamat vaan yhteen paikkaan, ne menee oikeisiin arkkuihin, ja niitä arkkuja olisi aika paljon, ja sitten olisi paljon säiliötä näille öljylle ja laavalle ja vedelle ja polttoaineelle. Ja tietysti voimala. Oikeasti voimala olisi niinku tarkoitus tulla ihan tähän näin. Siinä on se niinku aurinkopaneeli päällä. Ja sitten niinku sisäpuolella, niiden alapuolella, olisi varavoimala. Niinku, jos vaan tarvisi erittäin paljon sähköä. Joten mepä aloitan tähän näiden tiilien laittamisen, ja näitä pitää siirtää vähän. Ja sitten jatketaan. Tämä on nopeutettuna, koska siinä voi kestää jonkun aikaa. Ja minun pitää vähän miettiä tarkalleen, että minkälainen sitten niin tulee.
Elikkä, pitää mennä hakkaamaan. Heitän nää kamat pois. Niin joo, minä en halua tosta tota basalttia hakata, koska niin sit sinne tulisi ihan rumaa, kun siellä olisi vältäimme koloja jossain, mistä on hakattu. Menen tänne vähän kauempaan olevaa tulivuoreen. No se nyt hirmu kaukana on, mutta silti. No niin, tää nyt ei kovin kaukana ollut. Siis tää on tämmönen oikeesti mini tulivuori ja toi on öljyä, mikä valuu tuolta ylhäältä. Katsotaanpa, tuleeko tästä edes tarpeeksi. Tuolla pohjassa muuta. Sinne me nyt emme hakkaamaan. No niin, nyt on hakattu suht paljon, että toivotan, että tämä riittää. Jos ei tulla kallista, niin mä tulen tämän vikanstakin täyteen. Mut häiritsee, jos ei ole täysistäkin. Tai just joku tuommoinen pariton luku, niin kuin 47. No niin, nytten olen takaisin täällä ja sulattelen tästä tätä basalttia ja tietysti taas on yö, niin ulkona on ihanasti kaikkia noita örvelöitä ja me vähän mietin tätä lattiaa, me ei inhoa tätä, kun laittaa tuolle väärästi, niin että se on tälle, että on tämä tiili, sitten on pari riviä tätä tasasta, niin kuin vaikka kolme, ja sitten on taas tiiltä, sitten taas samanlainen kuvio jatkuu siinä. Elikkä, minäpä nyt sitä tässä touhuille jonkun aikaa, ja katsotaan sitten, että millaiseksi mä oon saanut sen tehtyä. Ja myös kaivan tämän nurmikon tästä pois. Noin, nyt on tämä lattia tehty. Ja ei ollut basalttia tarpeeksi. Niin, pitäisikö vielä hakea lisää?
mutta en jaksa. Nyt hakeani vain myöhemmin. Ja pois tuohon taloon tehdä ton yläosan ja ikkunat loppuun ja muutenkin loppuvasti. Ja sen jälkeen me kyllähän netheri vähän pyörimään. Se kyllä tulee sitten toiseen jaksoon. No, me laitan nää tähän ja sitten täytyy lopettaa jakson siihen, koska tää saattaa olla jo suht pitkä, tai me pitää katsoa. Tää paljon me laitetaan marmoriakin. Pitäis niin lähteä hakemaan lisää, mutta ei huvittais. Pakko se on mennyt. No joo, minä lopetan jakson nyt tähän ja jatketaan seuraavassa jaksossa. No niin, ja nyt tää nyt tulee tähän tokan jakson loppuun, mutta minun on pakko vaan näyttää, että kun tuossa Creeper on oven takaa siinä. Mulle oli tämä paha. No, kuitenkin. Niin, tuolla kun oli se kumipuu säplingi, niin näytän kohta. Tossa noin. Oli se kumipuun säplingi, niin se kumipuu kasvo. Ja me vähän tein dynamiittia ja räjäyttelin sieltä sitä puuta. Ja siitä kumipuusta niin tulee 8 tikkua per blokki. Siitä ei saa lankkuja, pelkästään tikkuja. Niin minä kun olin kerännyt muutaman puun palasen, niin minä tein niistä tikkuja. Ja niin. Nytten talo hienosti korjattu. Ja täältä tulee vähän tortseja tänne. Ja no, tavar ei kadonnut, mutta koneet hajosi kyllä. Et ne ei puuttunut masiineen jostain ystä. No niin, elikkä siis tässä on muutama tikku. Tässä on 3000 ja jotain. Ja toi syöttää niitä putkeen pitkin koko ajan tänne regulariin. Ja otetaan sille tosta noin 19. Niitä tulee hitaammin, kun tää kerkee käsitellä, paitsi jos tää on koko ajan päällä. Koska toi lämpenee ja sit se ottaa nopeammin. Ja niitä tulee nopeammin ja se ei kerkeä käsitellä niitä kaikki. No niin, sitten kun on tullut 9. Lennetäänpä takaisin. Tonne pitäisi laittaa torch. No, kuitenkin. No niin, elikkä. Siis noin. Laittaa noita tikkuja tonne. Sieltä tulee skräppiä. Sitten
9 scrappia tälleen. Tulee scrapbox ja sitten se vaan aukastaan right-klikkaamalla ja sieltä tulee randomisti jokin iteni. Pystyyn toivottavasti jotain kivaa. Yleensä sieltä tulee jotain roskaa, niinku puukuokka vaikka. No jaa. Oliks mulla tässä limepallo edes? Ei. No, kuitenkin. Jotain semmoista sieltä voi niinku tulla. No, ei tässä muuta.